tapaus. 1500 metriä sähköinen kilpailu ja sisäradalta Bayer, mutta kuka menee kärkeen? Boyd. Mike Boyd ja Bayer ottavat kärkipaikan. Sitten tulee Maree, mutta Ouet on neljäntenä, viidentenä. Siitä oltiin jo etukäteen varmoja, mutta tämä on jännitysjuoksu. 1500 metriä, mukana maailman huippuja. John Walker, Mike Boyd, Sidney Maree, Steve Ouet, Olaf Bayer. Siinä on sellaista joukkoa jo, joka pystyy hurjaan kamppailuun. Ja nyt 24-vuotias Sidney Maree johtaa. Tämä Etelä-Afrikassa vetää, hän rullaa kauniisti. Mike Boyd juoksee hieman ulkona, hän on kolmantena, Bayer on kakkosena. Ouet on viidentenä. Tullaan 400 metrin kohdalle. 57,6, 400 metriä. Aika hyvä vauhti, jos ajatellaan loppuaikaa. Tällä päästään jo varmasti mukaviin lukuihin, sillä Euroopan Cupin finaalissa, kun lopputulos puristui 3:40, niin ensimmäinen 400 oli tasan 5 sekuntia heikompi. Maree siis vetää hyvää vauhtia, Bayer toisena, Boyd kolmantena, sitten Japanin ja Aasian Ishii. Ouet edelleen viidentenä, Walker kuudentena. 400 metriä oli siis hyvä, 57,6 arvokilpailussa, harvoin juostaan ennätyksiä, eikä varmaan täälläkään maailman ennätystä, mutta hyvä vaihtinen juoksu, mistään kyttäyksestä ei ole kysymys, kuten Euroopan Cupin kisoissa yleensä, jossa löntystellään pistepeikko takana. Tullaan 800 metrin kohdalle, Sidney Maree johtaa edelleen. Väliaika menee alle 2 minuutin, 1:57,7 reippaasti, ja nyt tosiaan hyvän tuntusta menoa tämä koko matka. Sidney Maree on vetänyt koko ajan, Boyd toisena. Nyt Boyd siirtyy kärkeen, Maree toinen, Bayer kolmas, Ouet neljäs. Siis mennään varmasti reippaasti alle 3:40, mutta niin on hyviä miehiäkin mukana. Boyd johtaa, Bayer toinen, Maree kolmas. Ouet nousee rinnalle. Hän muuttaa tahtia, siirtyy Mareen eteen kakkoseksi. Boyd johtaa, alkaa viimeinen kierros. Boyd johtaa, Ouet toinen, Bayer kolmas. Ja kärkiviisikko, huippumiehet erkanevat. Walker on heistä viidentenä. 2:54,9, 1200 metriä. Alkamassa menossa viimeinen 300 metriä. Boyd johtaa. Hän on löytänyt uudelleen nuoruutensa. Boyd, joka jo Münchenin olympiakisoissa otti pronssimitalin 800 metrillä, 32-vuotias. Mutta takana on vaarallinen mies. Siinä on nimittäin Steve Ouet. Bayer on jäänyt jo 2-3 metriä. Walker lähtee ajamaan jouk kaksikoa perää, mutta sitten lähtee aivan samalla lailla kuin Sebastian Coe teki eilen kahdeksalla. Niin tekee Steve Ouet. Ja Boyd väsähtää. Ouet tulee, voittaa komeasti. Bayer on toinen, vai onko? Ei, Bayer lopetti 2 metriä ennen maalia. Ja Walker meni edelle. Boyd oli neljäs, Maree viides. Voittoaika 3:34,96. Voittaja Steve Ouet. Siinä mies, siinä toinen englantilainen, joka hallitsee tämän juoksupelin, toinen on Sebastian Coe. Ylivoimaiset juoksijahahmot tämän päivän tartaneilla ja muilla kestopäällysteillä, ei muilla ole mitään sanomista. Steve Ouet lähti, mutta hän lähti vasta 100 metriä ennen maalia. Hän säästi kirinsä tuohon loppusuoralle, rytminvaihdos oli hieno, hän voitti, mutta Olaf Bayer, tuo kokenut juoksija, DDR:n Euroopan mestari, 800 metriltä 3 vuoden takaa, lopetti juoksunsa 2 metriä ennen maalia. Tässä näette nyt hidastettuna tämän. Siinä on vielä Ouet aivan Boydin rinnalla. Boyd veti hyvin, mutta kangistui. Nyt lähti Ouet 100 metriä maaliin. Walker kamppailee Bayerin kanssa siinä rinnakkain hienosti koko ajan, mutta he ohittavat kohta Mike Boydin. Maree tulee sieltä viidentenä. Ouet on varma voittaja ja voittoaika siis 3:34,96.
Näin lähestytään maalilinjaa ja seuratkaa Bayerin, joka on valkohousuinen, ja Walkerin tapahtumaa. Owet menee voittajaksi. Tässä vaiheessa Bayer on vielä kakkosena, mutta nyt hän lopettaa juoksemisensa. Nousee pystyyn aivan kuin jarruttaisi ja Walker menee ohi. Näin. Ja sitten Voit tulee neljäntenä, Maree viidentenä. Ja on todella mahtava katsella näitä kahta Iso-Britannian juoksijaa, Steve Owettia ja Sebastian Kouta. He ovat todellakin ylivoimaisia tällä hetkellä. Mailereina, neljännes Mailereina, ja siinä lähtee Owetin lentosuukot yleisölle.